$1. You pay me. $5. $10. $10 many photo. Tiedän mitään siistä vai kun auttinen lepakko. Mä näenkin oikea sen lepakko. Se on mun täällä. Mä näenkin maari. Se on Coyote Ugly. Coyote Ugly on eteenpäin. Dirty Dog on tossa. Ei pitää lopettaa kiltä niinku puippu tulla. Tää on kuitenkin tiistai. Ben löysi nähtävyyden, mistä sekin tinkä. Voisiko joku mennä halailemaan tota jätkää, niin sille ei tule yksinäinen olla. You're listening to 91.7 FM KVRX, Austin, Texas. Student-run radio for the University of Texas at Austin. Jätkäs näin biisi soi radiossa. Voisko me saada samaa pieniä? Saisko se tonttu vapaa, niin pääsee nukkuun? Tonttu vapaa, niin pääsee. Masi, why are you filming this? Ei mitään käyttöstä tälläkään reissulla. Let's talk for a minute about the Show Your Colors album. When you guys brought Ari on board as your new vocalist, there was a pretty recognizable shift in musical direction from technical death metal to a sound more closely resembling power metal. Why was it time for you guys to shake things up, musically speaking? Sinä olet akvaarissa. Tää on yhtäkkiä suurta aukettua. Counting backwards till I'm gone for my crime. Yeah, it's the big rock and roll show. Yeah, let's choose these guys. Rocky show on aika. They are. It's the big rock and roll show, huh? Yes. Yeah. Said I have pulling me off the track. No niin. Vetäkää teille jo. Juppi hei, se on terveellistä, koska se maistuu pahalta. Klok klok. Juhki otti myrkyt. Ei, hyvä. Aika myrkyt. Aika myrkyt. Ota myrkyt. No en ota sitä kuolla.